Nyt ei jaksa enää kiivetä sinne. Kyllä kohta pääsee. No niin. Kamalaa. Jesse, älä viitti. Sitten netisti istumaan sinne. Istumaan. Käy istumaan. Käy istumaan. Ei. No joo. Jes, niin. Niin. Näytä miten Jesse taputtaa. Jesse. Näytä miten taputetaan. Näytä. Jesse, miten taputetaan. Näytä. Näytä miten taputetaan. Istu sinne. Näytä miten taputetaan. Miten taputetaan. Näytä. Näytä miten taputetaan. Miten taputetaan. Näytä. Näin. No niin, hyvä.